Mua aluksi vaan kiinnosti pikkuautot, mutta kun isi osteli vähän väliä tuli setti ilmestyä pöydälle, niin sitten mä rakensin niitä. Ja sitten mulla jotenkin tuli semmoinen innostus, leikittiin kaverin kanssa neljälläkin. Mikä tässä Lego-rakentelussa on parasta? No se on varmaan se rakentaminen ja vähän se leikkiminenkin on, se on kanssa aika kiva. Mikä on ollut vaikein työ, minkä sä olet tehnyt? No noi tommoset isot laivat, mitkä on justiinsa mahtunut kirjoituspöydälle. On mennyt vähän yli siitä, on joutunut rakentamaan telakka siihen. Mutta sinulla ei ole täällä niitä mukana? Ei, ne on rikki ne laivat jo. Teetkö mallin mukaan vai oletko tehnyt omasta päästä? Osan teen omasta päästä ja osa tulee ihan kuvista, niin kuin yksi tommonen uuden auto, jossa on tankin piippu. Miten vanhaksi aiot jatkaa tätä harrastusta? No varmaan kyllä se menee sinne aikuiseen päin. No, tää on niin kiva harrastus. Ei sitä pääse irti niin nopeasti.